mopoillamme keulitaan, meemejäkin huudellaan, nefo es paljo taimatkro. Ei oo helppoa Jonnen elämä. Ei oo helppoa. Minkälaisen kunto enää tämmösen kippalaisiin? Perkele! Perkele! Ei saatana! Mitähän nuo ihmiset miettii, saatana? Tuolla se hullu kiipiä. Ainoa liideri muuten joka liidaa mopolla! Kuka on tuo nääkäri? Mä oon vegaani. Daksissa on venttiilisäädöt, ihan vituillaan, jaksa keulia edes. Tänne pitää tulla joskus toistekin. Ainoa vaan, nyt pitäis vielä löytää himaan päin. Tai Vantaalle takaisin. Tuu hirtettyä tuon kaasun pohjaa jotenkin, niin saisi vaan kunnon autopilotit vois vaan. Hii, otetaan viiva pittu. Tää räjähtää koko laitos.